No niin, morjesta. Olen matkalla nyt tuohon Heinolla ja Lahdentien varrella olevaan hampurilaisravintola Busburgeri, mikä on muuten todella hieno paikka. Ja siellä on semmoinen Challenger-ateria, johon kuuluu käsittääkseni aika iso hampurilainen. Siinä on yksi 4 jauhelihapihviä, pekonia, yksi koko lihapihvi, jotain kananmunaa, systeemi, jotain makkaroitakin oli vielä välissä. Ja se on aika ison näköinen ainakin kuvissa. Ja sitten siinä on ranskalaiset ja jotain dippiä ja salaattia ja 1,5 litran hanajuoma. Ja sen jos 30 minuuttia huitasee, niin siitä saa sinne nimen seinälle. Ja käsittääkseni siinä on vielä sellainen juttu, että sen koko aterian saa ilmaiseksi, jos se tosiaan suorittaa alle 30 minuuttia. Ja katsotaan, miten äijän käy. Otetaan loppuhöpinöitä sitten. Onnistu tai ei. Jees. Kiitos. No siinä. Noin. Tyhjä. Sitten mä laitan tuosta 10 minuuttia vielä. Joo, kottu jäätelö tuossa odotellessa. Anteeksi? Kottu joku jäätelö odotellessa. Onko teillä mitään jälkiruokaa jäätelöä? Joo, no totko mieluummin kevyempää sorbettia vai? Ota sorbettua. Tää ei vielä riittänyt sitten. Jos pitää 10 minuuttia venää, niin... Joo, no, niin. Syödään.
siis tosi maistuva hampurilainen. Se oli kyllä positiivinen juttu, että se oli helppo syödä sieltä. Ihan ensin 15 minuuttia päästä, mitä Jesse sanoi, että syöisenä oli 15. Siihen vähän lisää. Alle 17 minuuttia. Hyvä fiilis. Siis niin kuin, todella hyvä fiilis, koska jännitti kyllä hitaasti, kun mä eilen varasin tän ajan, niin on kyllä jännittänyt. Mut ihan turhaa. Kiitos. Hyvä. Joo, sormi. Tää on hyvä. Tää on todella hyvä. Tää on tuon hampurilaisen päälle tosi hyvä. Suosittelen tätä paikkaa. Hampurilaisia ja sormia. Hieno mesta.